Lämpöstä ja otetaan heti Peräkanaa tullaan vielä toisen suuntaan sieltä.
Siinä mies kattelee, että taisi tulla uusia reikiä, mä luulen kans, koska ei oo enää noista housuista paljon mitään jäljellä. Mutta varmistuksen vuoksi me ollaan sitten täällä Hirvaskankaan ABC:llä Äänekoskella. Ja sä oot vielä ihan iskussa. Kerron nyt vähän omiin sanoin, oli hurjan näköistä. Joo, kun se meni vähän sekaisin, kun tullaan kiinni, että siellä meni aina koma. Kumahtaa vähän päänuppiin. Otetaan niin sitten päähän. Mutta tässä on because this one is a quick one. And we at least we hope it's a quick one because if it isn't, it's a very dangerous for the driver. Joo, jos ei tää nopeasti ohi, niin Seppo tuossa just sanoi, niin ei ole hyvä juttu sitten kuskille, mutta vauhtia otetaan heti viimeisestä pihan perukalta asti, koska niin kuin kuulitte, niin Sipikka käy aika huonosti, joten me toivotaan kaikki, että nyt saadaan hyvä vauhti tuohon. Kyllä, siinä on monta riskiä. Ensinnä pitää päästä aina tuosta lävitse ja pois altaan sen jälkeen jarruttaa ennen tuolla takana olevaa trukkia ja muita kulkupelejä. Sellaan pian päädyssä aivan tuolta pikaa lähdetään aika lujaa tulemaan sieltä ainakin Ilo ja Kaltalo pääsee. Nyt tikkuu! Kyllä, kiitiinkö, päästäkö sieltä pois altaan? Kyllä sieltä päästiin pois saata, hetki kyllä näytti jo siltä, mitä siinä käy. Jo vielä enemmän rytys tässä, että en tuota autosta. Saa sitten täältä toisesta autosta, sieltä irros vähän kaikki tuosta takaa. Laka ovi kokonaan irti. Tässä ei pääse ulos enää normaalin kautta, hän joutuu tulemaan tuolta toiselta puolta autoa ulos, mutta kuski on kunnossa. Aika paljon hämmäinen, siitä löytyy, että hurjan näköinen, että aina tuollaisessa itsensä kertoo, mitä tykkäs. Ei tiedä ihan kun verran spottiin toi, käynyt kyljelijäkin toi auto, mutta onneksi pääsi Vesan pois sieltä alta. Hetken kyllä näytti, että miten hän siinä käy. Ja aluksi tuntui kyllä siltä, että saanut täällä Sintikalla yhtään vauhtia, mutta niin se vaan tokeni siitä. Ja kunnon törmäys saatiin tuohon Monteohon ja meni muuten aika heikkohon happeen tuo Fordi peräluultu irti ja siitä tuli tollanen kuppelimalli, vaikka oli äsken vielä farmari ja kyllä mä sieltä alta pois kerkesin, että tuonne Sitikan perälle sekin Mondeo putosi ja Bemari D36 ja katsotaan mihin Bemari tänään pystyy. Lämmin on keli ja lämpöä tulee Bemari saamaan, mutta mä uskon, että Semolla tulee myös lämmin, mutta siinä huolimatta pienet perustelut ja täällä on tämmönen tanko, yksinkertainen tanko, mistä Semo pitäisi käsivoimin roikkua ja jalassa on titaanikengät. Eli kyseessä on hyvin erikoista settiä. Lähdetään lämmittelemään. Katsotaan kuinka tänään täällä asentoa korjataan. Laitetaanko lisää vauhtia? Ja nyt on rekanoppi Kaila Reekala siellä haastamuuta ohjauksessa, mutta siellä pysytään, kyllä. Se näyttää aivan, että kaatui siitä, mutta ei ole kaatunut vielä. Ja kohta tulee rauhassa alas, vaikka Reekala ja sitten jysähtää. Sieltä tultiin.
Aikamoista monsterajelua.